You are about to experience the cage. The cage. The cage. Ja seuraavaksi mennäkin illan ainoaan ja ensimmäiseen naisten kohtaamiseen. Siinä kohtaavat Suvi Salmimies ja Lilja Kasa. Tämän illan kolmannessa ottelussa vuoroon pääsevät naiset. Tämä ottelu käydään painoluokassa 56,7 kiloa. Ja kehätuomarina toimii Asse Hokkanen. Ottelusta ensimmäinen tulee Valko-Venäjältä. Ladies and gentlemen, to the blue corner, Lilja Kazak! Ja sieltä kohti häkkiä lähtee astelemaan Liljan Kazak. Hän edustaa Belarus Kudo-tiimiä ja ottelee tällä hetkellä ottelulistalla 3-3-1, pituus 163 senttiä ja painoluokka on tähän iltaan laitettu 56,7 kiloa. Joo, Lilja Kazakkihan tiedetään naista sen verran, että hänellä on jonkinlaista nyrkkeilytaustaa myös Valko-Venäjältä, niin mitallisti paikallisissa kisoissa siellä ja maan mestaruuskisoissa siis. Ja hän on hienosti hakenut myös lopetuksia matosta kokeneista kiinalaisnaisista, joka on loistava suoritus. Joo, hän todellakin huhtikuussa otti ison päänahan, voitti kiinalaisen Jin Tangin käsilukolla. Ja mitä nyt Tangista voidaan kertoa, niin hänen siis ottelulistallaan, hän oli huomattavasti kokeneempi ja muistaakseni listalla yli 10 lopetusvoittoa ja kuitenkin Lilian Kazak onnistui voittamaan hänet heti ensimmäisen erän alussa käsilukolla. Kyllä. Eli kyllä Suvilla kova vastu tälle kyllä, illalle. Tähän iltaan on saatu Suville todella hyvä vastustaja. Punaiseen kulmaukseen saapuu suomalaisottelija Kouvolasta. No niin, ja sieltä Suvi Salmimies hymyilen kohti häkkiä ja todellakin kova vastus tälle illalle, mutta niin oli myös edellisessä illassa Suville hankittu kova vastus ja Suvi sen onnistui voittamaan ja ottelee tällä hetkellä ottelulistalla 3-0-1, eli siellä on 3 voittoa ja 1-1 tasuri. Ja Kouvolasta Suvi Salmimies tulee ja tunnetaan myös tietysti laulajana ja Voice of Finland -kilpailijana. Joo, hänhän tulee sisään omalla biisillään käsittääkseni. Että juuri näin. Mutta Suvi vielä mielestäni yksi näistä Suomen tulevaisuuden naisnimistä ja ollut vielä toistaiseksi tosiaan on otellut 4 ammattilaisottelua ja varmasti Suvista tullaan. Hän on mielestäni kehittyy kuitenkin jatkuvasti ja se mitä Suvissa on pistänyt silmään, niin hän ei ainakaan väistele kovia haasteita. Mielestäni illan vastus on erittäin kova. Joo, kyllä, täysin samaa mieltä. Suvihan ottaa varmasti vastustajan kuin vastustajan vastaan ja haluaa haastaa itseään. Ja nyt toivotaan, että tällä kertaa Suvi käynnistää sitä ottelun ryminällä, jolloin hän pääsisi sinne minne haluaa, vähän niihin ristilyöntitilanteisiin ja semmoiseen niin sanotusti koiratappelutilanteeseen, missä haastetaan tosissaan vastustajaa. Kyllä joo, mielestäni Lilian Kazak saattaa olla hivenen liian kova Suville sitten tuo mattotilanteessa. Se tietysti jää nähtäväksi, mutta kyllä Suvin tietysti pitäisi nyt pystyä pitää ottelu pystyssä. Kyllä, ja varsinkin kun vastassa on valkovenäläinen nyrkkeilijä myös. Joo. Että ei myöskään voi jäädä sinne liian kauas varovaisesti ottamaan mitään hippaa, vaan pitää rohkeasti mennä lyömään, jos meinaa niinku haastaa tosissaan. Juuri näin.
Tässä kulmauksessa valko-venäläisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 56,2 kiloa. Hänen ammattilaisottelun historiassa kuuluu 3 voitettua, 3 hävittyä ja 1 ratkaisematon ottelu. Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner, Lilja Kazak! Punaisessa kulmauksessa ottelija, joka tulee Kouvolasta, hän edustaa Team East Frontia. Hän painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 56,6 kiloa. Hänen ammattilaisottelun historiassa kuuluu 3 voitettua ja 1 ratkaisematon ottelu. Hyvä yleisö, Suomi Salmimies! No niin, päästään illan 3. otteluun, joka on tällä kertaa todellakin naisten kohtaaminen sarjassa 56,7 kiloa. Joo, kehätuomarina Asse Hokkanen tällä kertaa. Ja nyt sen mitä Suvista tiedän, niin hänellä pitäisi olla kyllä erittäin kova fysiikka niin tähän naisten sarjaan. Et toivottavasti myös sitä pystyy käyttämään hyväksi heti ottelun alussa ja lähtee rohkeasti haastamaan. Kovasti lähtee lyömään sieltä Lilian Kazak heti. Ja hän hakee heti ton häkin keskusta. Kyllä, teräväiskunen tyttö on kyseessä. Että nyrkit lähti kyllä vihaisesti liikkeelle. Joo. Myös ala potkua näytti sinne. Hyvin lyö ton takimmaisen kyllä Lilian Kazak. Kyllä, siellä on tukevasti jalat maassa lyönnissä tähän mennessä ollut. Että ja nyt. Suvi ihan hyvin hakee tuohon pystypainitilanteensa. Silloin neutralisoituu hyvin noita vastustajan lyöntejä ja haettua ehkä omia polvipotkuja ja näin. Mutta ihan hyvällä vauhdilla ja sykkeellä lähtee naisten kohtaaminen. Kyllä, tämähän on selkeästi semmoinen hyvä taktiikka Suville ainakin tähän ottelun alkuun. Niin vahvempana, vähän isompana ottelijana, niin selkeästi painii vastustajan kädet hapoille, jolloin saa imetty sieltä sen suuremman ja kovimman nopeuden veke ja voiman sieltä vastustajalta, ja sitten alkaa pikkuhiljaa tekee sitä omaa vahvaa duunia. Juuri näin, siinä Suvi pudottaa oikeastaan vastustajansa tuolla lattialle. Ja nyt täytyy tietysti muistaa se, että Kazak ei ole ymmärtääkseni mitenkään huono matossa myös, että hyvin hakee heti jalkoja tuonne korkealle ja lähtee heti hakemaan käsilukkopaikkaa. Ja nyt Suvi vaan pitäisi olla tarkkana. Kyllä. Pitäisi ehkä nostaa tässä nyt kroppa pystyyn. Hyvin hakee nyt häkin reunan kautta sitä käsilukkoa. Ja nyt on käsi kiinni, että saa nähdä, mitä Suvi tässä pystyy puolustamaan. Pitäisi oikeita jalkaa saada tuonne takapuolelle alle pikkasen. Siellä tuli taputus ja käsi on ympäri käsilukolla. Oli vähän erikoisessa tilanteessa, mutta samanlaisella käsilukolla tosiaan Lilian Kazak voitti huhtikuussa kiinalaisen lukkotaituri Jin Tangin, ja oli kyllä aika vakuuttava esitys tältä valko-venäläisellä. Kyllä, nyt tästähän alkaa muodostua Neidi Trademark-lopetus kyllä. Että ensimmäisen erä käsilukat alta, niin rupeaa olemaan kovaa valuuttaa. Juuri näin. Se Asse Hokkanen ei nähnyt tuota tilannetta heti siinä. Tässä nähdään tämä lopetus, vaikka siinä käsi suoraksi hetkeksi Suvi vielä sai kontrattua sen tonne noin. Ja nyt tulee se, siellä tulee taputus ja tuomarille väärällä puolella. Joo, Asse jäi siinä tilanteessa väärälle puolelle, ei kerennyt vielä vaihtaa puolta tarpeeksi nopeasti. Ja harmittava tilanne, toivottavasti Suvilla on kädet kunnossa. Kyllä. Ja pystyy jatkaa harjoittelua taas tämänkin jälkeen. Juuri näin. Ensimmäisessä erässä ajassa 1:42. Ladies and gentlemen, winner by armbar, Lilia Kazak! No niin, siinä saadaan illan 3. ottelu purkkiin, ja aika yllättäviä ulkomaalaisvieraita on saatu tähän kortin alkuun, että erittäin vakuuttavat voitot on siinä napsinut Mikko Ahmaasta ensiksi Ismail Nardiev ja sitten Suvi Salmimiehen peittosi Lilian Kazak. Erittäin hyvä alku tälle illalle. Me siirrymme ihan hetken päästä tuonne studion puolelle, jossa meillä olisi haastateltavana jääkiekkoilija Ville Leino. Joo. Спасибо за поздравления. По поводу боя я очень хорошо готовилась к этому бою и сделала все, что было по плану.
Thank you for congratulations. I was really good for this fight. I know I have a plan for this fight, and I make everything for my plan. So I know weak sides of my opponent. Thank you and congratulations. Спасибо. Лилия Казак. You are about to experience the cage. The cage. The cage. The cage. The cage.